25-vuotias röntgenhoitaja Ritva Kike Elomaa kuvainnollisesti sanoin pullisteli Suomen naisurheilua maailmankartalle voitettuaan pari viikkoa sitten Lontoossa kehonrakennuksen eli podaamisen Euroopan mestaruuden. Suomessa naisten podaus otettiin virallisesti mukaan kilpailutoimintaan vasta kuukausi sitten ja Kike Elomaan seuraava tavoite on World Games-kilpailuissa Kaliforniassa heinäkuun lopulla. Onko kehonrakennus sitten urheilua? Se on erittäin kovaa urheilua, koska minä olen itse harrastanut monia lajeja ja todennut, että tämä on ihan yksi niistä kaikkein kovimmista. Huippu-urheilun yhteydessä on puhuttu paljon piristeistä ja hormoneista. Miten on kehonrakennuksessa? Täytyy sanoa, että hormonista minä en itse tiedä mitään, koska en itse käytäkään niitä. Voi olla, että jotkut käyttää ja jotkut ei, ja olen ehdottomasti niitä vastaan. Cherokee people, Cherokee tribe.